Kanada, Arja Koriseva. Puhelinlangat laulaa perjantaina ilta 6 jälkeen. Yle, Radio Suomi. Kello on 14.20 ja tämänkin lähetyksen aiheita voitte tietysti Radio Suomen ikkunassa osoitteessa yle.fi/Radio Suomi ja sieltä osallistu keskusteluun. Ja Twitterissä hashtagillä eli tunnisteella ajan tasa myöskin tietoa ja kommentteja ohjelmasta luettavissa. Nyt mennään päivän kolumnin pariin. Rikosoikeuden professori Terttu Utriainen palasi vastikään luentomatkalta Kreikan Thessalonikista. Kolumnissaan hän tarkastelee Suomea, Kreikkaa ja EU-päätöksentekoa. Kaikkihan me puhumme vähän Kreikkaa, vaikka näin Kreikan taloudellisen kriisin aikana emme sitä haluaisikaan tehdä. Kreikka on nimittäin tuottanut sadoittain sanoja meidänkin kieleemme. Tragedia, demokratia ja kriisi ovat nimittäin alkujaan kreikkalaisia sanoja. Kriisi tarkoittaa käännekohtaa, ja sellainen epäilemättä Kreikassa tapahtui, kun se vuonna 2009 syöksyi nykyiseen talouskurimukseensa. Tälläkin hetkellä työttömyysprosentti on 28. 1/3 työvoimasta on vailla työtä. Ennen kriisiä työttömyysprosentti oli 8. Nuorisotyöttömyys koettelee koko Kreikassa se on erityisen suurta. 2/3 eli 65% nuorista on työttömiä. Valtion budjettivajetta on koetettu hoitaa hallintoa supistamalla. 1/5 virkamiehistä on saanut lähteä ja palkkoja on leikattu jopa 40%. Veroja on samalla nostettu. Kreikassa on viime vuosikymmeninä koettu eläväisiä aikoja. Itse olen seuraillut niitä vuodesta 1995, jolloin ensimmäisen kerran kävin luennoimassa siellä. Oli kevät. Turistit eivät vielä olleet saapuneet. Siinä kevätauringossa mytistessämme kysyin kollegaltani, että milloinkas se massaturismi oikein rantautui tänne Kreikkaan. Hän muisteli, että eikö se ollut joskus 60- ja 70-luvuilla. Niinhän sen täytyi olla. Silloinhan Suomessakin alettiin harrastaa etelän matkoja. Yhtä aikaa vaurastuttiin. Suomessa edettiin 90-luvun puolivälissä kuitenkin vielä laman viime vuosia. Lainamarkkinat olivat 80-luvun lopussa avautuneet, lainarahaa oli virrannut maahan, neuvostokauppa oli romahtanut ja kulutusjuhlaksi kutsuttu aikakausi oli saanut äkkilopun vuonna 1991. Helsingin Kaisaniemen